Hyvää aamupäivää, arvoisat median edustajat ja muut. Tervetuloa tähän valtiovarainministeriön tiedotustilaisuuteen kesän taloudellisesta katsauksesta. Tämä taloudellinen katsaus tulee talousnäkymiä sekä talouspolitiikkaa ja julkista taloutta. Ja tätä ovat täällä esittelemässä ylijohtaja osastopäällikkö Mikko Spolander, finanssineuvos Janne Huovari reaalitalouden yksiköstä ja finanssineuvos Jenni Pääkkönen julkisen talouden yksiköstä, ja tämä on julkistettu vm.fi:ssä nyt saman tien. Ja minä olen Johanna Vesikallio, VM-viestintäjohtaja. Ja tässä esittelyn aloittaa Janne Huovari, ole hyvä. Kiitos Johanna ja tervetuloa minunkin puolestani tähän kesän ennusteen julkistamiseen. Ja jos ensin katsotaan tämä reaalitalouden ennuste. Ja meidän Suomen talous on ollut pysähdyksissä viime kesästä lähtien, mutta me odotetaan, että kasvu on kiristymässä loppuvuonna ja ensi vuonna. Tänä vuonna me ei odoteta talouskasvua, vaan että PKT olisi suurin piirtein viime vuoden tasolla. Ja syy siihen on tuttu hintojen ja korkojen nousu, joka on vähentänyt sekä kotitalouksien kulutusta ja yksityisiä investointeja. Mutta meillä nyt loppuvuoden aikana inflaatio hidastuu, palkankorotukset on todennäköisesti suurempia. Se tarkoittaa sitä, että kotitalouksien ostovoima kasvaa loppuvuonna ja kulutuskin kääntyy kasvuun ensi vuonna. Ja talous kasvaa ensi vuonna 1,4%. Sitten kotitalouksien kulutuksen kasvun lisäksi meillä varsinkin sitten vuonna 2025 taloutta vauhdittaa vihreän siirtymän investoinnit, jonka suunnitelmia nyt on aika paljon ilmassa. Mutta jos mennään sitten vähän tarkemmin tähän ennusteeseen, mitä se sisältää, niin tällä hetkellähän on tavallaan varsin kaksijakoinen kuva taloudesta sekä Suomessa että maailmalla. Et palvelut on vahvassa kasvussa, työllisyystilanne on edelleen hyvä, vaikka ehkä se kasvu on pysähtynyt. Ja palkat nousee nopeammin kuin moneen vuoteen. Mutta sitten toisaalta meillä on teollisuustuotannon tilanne selkeästi heikompi. Se jopa joko heikkenee tai on pysähtynyt sen kasvu monessa maassa. Ja kaikkein heikommin on rakentamisessa. Että korkojen nousu on vaikuttanut rakentamiseen varsin paljon ja se on aika suuressa laskussa. Mutta me odotetaan sekä Suomessa että maailmalla, että tavallaan tilanne ennen muuta hintojen ja palkkojen osalta on muuttumassa. Ja tämä energian ja raaka-aineen hintojen laskusta lähtenyt hintojen kehitys, niin se välittyy myös kuluttajahintoihin ja se hidastaa inflaatiota selvästi. Me ollaan nyt nähty jo tässä keväällä, että inflaatio on tullut sieltä huipusta alaspäin ja se jatkaa laskua tässä loppuvuonna, vaikka siellä toki on edelleen hintapaineita esimerkiksi palveluissa. Sitten toisaalta palkat ja sosiaalietuudet, niin kuin eläkkeet, nousee nyt varsin nopeasti ennen muuta tänä vuonna. Ja näiden sopimuskorotusten lisäksi me ollaan nähty myös nyt varsinkin työpaikan vaihtajien palkkojen varsin suurta nousua, joka on korottanut keskipalkkoja enemmän kuin mitä pelkästään se ansiotaso antaisi ymmärtää. Ja tämä parantaa nyt sitten kotitalouksien ostovoimaa, kun tulot kasvaa nopeammin kuin mitä sitten inflaatiosta ostovoimaa syö. Ja se kääntää sen kulutuksen kasvuun. Ja tätä on tapahtumassa sekä nyt sitten Suomessa että meidän vientimarkkinoilla. Meillä on tästä inflaation noususta ollut puhetta varsinkin maailmalla jossain määrin myös meillä, että se olisi tarkoittanut niin kuin poikkeuksellisen suuria voittojen kasvua, yritysten voittojen kasvua ja jopa niin, että se olisi ajanut tätä hintojen nousua. Me ei nähdä tällaista Suomessa. Joissain muissa maissa kyllä se voittojen kasvu on ollut tavallaan kuin normaalia suurempaa, tai voittojen osuus siitä hintojen noususta on ollut keskimääräistä suurempaa. Mutta tämä itse asiassa ei ole mitenkään
odottamatonta tällaisessa suhdannetilanteessa. Ja se sitten hintojen nousun myötä, hintojen laskun myötä, tämä voitot myös normalisoituu. Ja Suomessa itse asiassa tilanne oli poikkeuksellisenkin tasapainoinen voittojen ja palkansaajakorvausten suhteen. Yksi syy näissä muissa maissa voi olla, että niissä on aika suuria energia- ja koronatukia, ja ne osittain voineet sitten valua myös sinne voittoihin. Työmarkkinoilla on varsin hyvä tilanne, vaikka alkuvuoden aikana nyt ehkä työllisyyden kasvu on pysähtynyt. Ja kyllä me odotetaan, että me nähdään jopa lievää laskua tämän vuoden aikana työllisyydessä, koska se tuotannon kasvu on niin kuin sanottiin, pysähty jo tuossa viime vuoden puolella. Mutta me odotetaan kuitenkin, että lasku jää lyhytaikaiseksi ja varsin lieväksi, ja se itse asiassa näissä vuositason numeroissa edes tule näkyviin. Ja meillä on edelleen aika paljon avoimia työpaikkoja, ja kun kasvu palautuu, niin kyllä se työmarkkinoiden imukin taas palaa. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän työllisyysaste on nousemassa taas uuteen ikään kuin ennätyskorkeuteen, että meillä on nyt sitten työllisyysaste korkeampi kuin koskaan aikaisemmin Suomessa historiassa. Ja myös työttömyysaste on laskemassa tämän vuoden jälkeen uudestaan ja päästään 6.6% työttömyysasteeseen vuonna 2025, minkä alhaisempia lukuja ollaan nähty viimeksi ennen 90-luvun alun lamaa, se 90-luvun ihan alussa. Se, mikä on tavallaan kuin huonoin uutinen tässä talouskehityksessä, on asuntorakentaminen. Ja asuntorakentaminen on ollut varsin jyrkässä laskussa viime vuoden lopulla ja tämän vuoden alussa. Asuntoluottojen korkojen nousu on varsin nopea nousu on hyydyttänyt meidän asuntomarkkinat. Uusien kohteiden aloitukset on vähentynyt alkuvuoden aikana noin neljänneksen. Ja toki tämä on niin kuin heikko tilanne asuntomarkkinoilla. Me kuitenkin odotetaan, että tämä on jäämässä verrattain lyhytaikaiseksi tämä asuntomarkkinoiden hyytyminen. Että kuitenkin hinnat sopeutuu uuteen korkotasoon. Että meillä kuitenkin on tarvetta niille asunnoille. Esimerkiksi tällä hetkellä myös ennätyksessä suuri maahanmuutto, joka pitää kyllä sitten osaltaan sitä kysyntää yllä. Sitten myös koko rakentamisessa, niin tämä muu rakentaminen, korjausrakentaminen, pitää sen rakentamisen aktiviteettia yllä. Mutta siitä huolimatta se asuntorakentaminen vähenee sekä tänä että ensi vuonna. Ja kyllä meillä on asuntomarkkinoiden riski myös niin kuin heikommasta kehityksestä kuin mitä meillä tässä ennusteessa on. Sitten tässä toisaalta on myös positiivisia uutisia investointipuolella. Meillä on poikkeuksellisen paljon investointisuunnitelmia tällä hetkellä, ja ne on ennen muuta tämä vihreisen siirtymään liittyvissä investoinneissa, tuulivoimainvestoinneissa ja sitten tämä edullista uudesta energiaa käyttävässä tuotannossa, vety- ja terästeollisuudessa. Ja suunnitelmia on jopa 90 miljardin edestä, että varmaankaan suurin osa ei toteudu ja pääosin nekin, jotka toteutuu, niin on toteutumassa vasta tämän niin ennusteperiodin jälkeen, eli vuosikymmenen loppupuolella. Mutta jos edes viidennes näistä suunnitelmista toteutuisi, niin se tarkoittaisi noin prosentin ikään kuin lisäinvestointeja suhteessa BKT. Ja meillä on niitä mukana jo tuossa niin kuin ensi vuonna ja varsinkin 2025, mutta pääosa niistä tulee sitten sen jälkeen. Mutta toki niitä voi tässä ennustejaksollakin tulla enemmän kuin mitä meillä on nyt tässä ennusteessa ikään kuin otettu sisään. Nämä suunnitelmat myös kertoo siitä, että meidän Suomen kilpailukyky, hintakilpailukyky on
kohtuullisen hyvässä kunnossa. Palkat eivät ole Suomessa tässä suhdannetilanteessa nousseet nopeammin kuin kilpailijamaissa, ja tämä energian suhteellinen halpuus on myös meidän kilpailuetu. Ja tämä tarkoittaa sitten myös tietenkin positiivisesti meidän viennin kannalta, jonka me odotetaan kasvavan sekä tänä vuonna että noin muilla ennustevuosilla. Toki sitten meillä on myös ennusteessa on monia riskejä. Ennen muuta tämä asuntorakentaminen, niin kuin sanoin, se voi laskea odotettua enemmän. Jos se koskee ikään kuin ainoastaan tätä rakentamisen suurempaa pudotusta kuin mitä ennusteessa on, niin sen vaikutus on kuitenkin aika rajallinen BKT. Meillä on ennusteessa myös vaihtoehtoinen skenaario siitä, että se olisikin 10% suurempi se lasku kuin mitä me ollaan otettu mukaan. Ja silloin BKT olisi tänä vuonna 0,2% pienempi. Mutta toki sitten, jos tähän liittyy myös muuta tähän asuntorakentamisen hiipumiseen, se, että se nimenomaan johtuu siitä, että hintojen ja korkojen nousu jatkuu pidempään ja sitten vaikuttaa myös enemmän negatiivisesti asuntomarkkinoihin, rakennusmarkkinoihin ja kiinteistömarkkinoihin, että se tulisi sitten muitakin ongelmia, jotka saattaisi ehkä myös sitten välittyä se pankkisektorille. Toki silloin tilanne olisi vielä niin kuin heikompi. Sitten täytyy muistaa, että meillä on edelleen sotatilanne. Meidän varsin läheisessä maassa Ukrainassa, ja sitten meillä on Venäjän sisäinen kehitys saattaa myös arvaamaton. Näistä toki tulisi sitten niin kuin myös negatiivisia vaikutuksia meidän talouskasvuun. Toisaalta meillä on myös positiivisia riskejä, ennen muuta näihin investointeihin liittyen ja niin vihreisiin investointeihin. No kuitenkin hyvin epävarmaa se, että miten paljon sieltä tulee. Että sieltä voi tulla sekä odotettua vähemmän että odotettua enemmän. Ja toki sitten me ollaan nähty varsin niin kuin positiivisia merkkejä varsinkin palveluiden kulutuksessa. Ja voi olla, että tämä tavallaan niin kuin hintojen lasku ja se, että palkankorotukset on suurempia kuin mihin on totuttu, niin voi olla, että me nähdäänkin suurempaa kulutuksen kasvua kuin mitä meillä ennusteessa on tällä hetkellä sisällä. Mutta voisin lopettaa tähän ja antaa Jennille puheenvuoron sitten julkisen talouteen. Kiitoksia. Kiitoksia, Janne. Käydään tämä julkinen talous varsin lyhyesti tänään. Julkinen talous, voisi sanoa, että elää ja hengittää reaalitalouden mukana, eli se, mitä tuolla reaalitaloudessa tapahtuu, niin välittyy julkiseen talouteen. Viime vuonna talous toipui varsin nopeasti koronasta, ja toisaalta myös koronan vuoksi tehtyjä tukitoimia lakkasi, ja me nähdään kuvasta, että julkisyhteisöjen alijäämä supistui varsin reippaasti suhteessa edellisiin vuosiin. Tänä vuonna, niin kuin Janne kuvasi, talouskasvu ei ole niin vahvaa, ja sitä kautta myöskin verotulo ja kasvu tulee olemaan vähän hitaampaa, ja sillä on negatiivisia vaikutuksia julkiseen talouteen. Toisaalta sitten samaan aikaan meillä erilaiset indekseihin sidotut menot kasvaa, korkomenot kasvaa edelleen tänä vuonna, ja sitten tehdään tämän Venäjän aloittaman hyökkäyssodan vuoksi erilaisia varautumistoimia. Ja siellä näkyy, että julkisyhteisöjen alijäämä kasvaa tänä vuonna meidän arvion mukaan 2-4%. Nämä äsken luetellut toimet ja asiat, tämä suhdanteiden mukana tuleva automatiikka heijastuu erityisen vahvasti tuonne valtiontalouteen, samoin kuin ne toimet ja korkomenot, mitkä äsken mainitsin. Ja siellä näkyykin, että valtiontalouden alijäämä lähtee tänä vuonna sukeltamaan tuonne noin 3% tasolle, josta se sitten laskee vielä pikkasen syvemmälle, kun hävittäjät alkaa vuonna 2025 saapua Suomeen. Toisaalta kuntahallinto meidän ennusteen mukaan olisi tänä vuonna tasapainossa, ja sitten ihan pikkasen hiipuu alijäämän puolelle jatkovuosina. Hyvinvointialueet on alijäämäisiä, ei kuitenkaan kovin syvästi. Mutta yhteensä nämä kolme velkaa kerryttävää sektoria, eli valtionhallinto, kuntahallinto ja hyvinvointialueet, ovat siinä määrin alijäämäisiä, että mä näytän sitten seuraavalla kalvolla sen, miten meidän arvio velan kehittymisestä vaikuttaa. Tästä ennusteesta voisin vielä sanoa sen, että tämä on tehty niin sanotun muuttumattoman politiikan urana,
Tässä on mukana keväällä päätetty julkisen talouden suunnitelma ja siinä linjatut toimet ja arviot määrärahatarpeista. Mutta luonnollisestikaan meillä ei ole tietoa siitä, mitä hallitus päättää, joten hallitusohjelmaa ei voitu ottaa mukana, eikä meillä ole edes siitä arviota. Eli tietysti sitten vasta, kun se saadaan. Sen voisin myös sanoa, että ehkä tiedättekin, että Tilastokeskus, kun julkaisi ensimmäisen neljänneksen kansantalouden tilinpidon luvut, notera siinä, että paikallishallinnon investoinneista on ehkä tällä hetkellä käytössä vielä vajavaiset tiedot. Ja niitä täytyy varmistella. Ja tietynlaiset tämmöiset tilastohaasteet nyt jonkun verran sit haastaa myös tätä julkisen talouden ennusteen tekemistä. Ja tässä tosiaan se velkasuhde, mitä äsken lupailinkin. Velkasuhteen aleneminen pysähtyi jo viime vuonna. Ja niin kuin näette noista kuvioista, julkisyhteisöjen bruttovelka kääntyy tämmöisen loivaan nousuun tässä ennustejaksolla ja keskipitkällä aikavälillä. Ja tosiaan ne ajavat tekijät on ne syvät alijäämät. Toki kasvu on varsin maltillista myös, ja sitten siellä erityisesti nuo kohonneet korkokustannukset on semmoisena kolmantena mainittavana tekijänä. Pidemmällä aikavälillä toki ikääntyminen myös ajaa tätä ilmiötä. Eli se on yksi rakenteellinen tekijä, mikä siellä vaikuttaa. Sitten voisin ehkä myös sanoa sen ja tuoda esiin, että vaikka nyt näyttäisi siltä, että korkojen nousu on pysähtymässä tai ainakin se on hetkeksi vakiintunut, niin vaikka se vakiintuisikin tälle tasolle, niin kuitenkin meidän korkomenot pysyy jatkossa kasvussa yhtäältä sen takia, että siellä niin vanhaa velkaa päivitetään, otetaan uutta korkeammalla korolla. Ja toisaalta senkin takia, että niin kauan kuin se velkakanta kasvaa, niin luonnollisesti myös korkomenot kasvaa. Muutama sana tämän julkisen talouden tilanteesta. No, epävarma talouskehitys vaikuttaa tietenkin siihen, että epävarmaahan se on myös sitten, mitä me julkisesta taloudesta nähdään ja mitä me voidaan siitä sanoa. Yhtenä semmoisena voimakkaana menohaasteena on ollut nämä viimeaikaiset indeksitarkastukset, ja jos inflaatio pysyy korkealla ja nopealla tasolla, niin indeksitarkastukset tulee olemaan jatkossakin verrattain nopeita. Ehkä mä voisin sitten nämä loput oikeastaan tästä skipatakin, koska niistä me juttu kohtiin. Eli tässä sitten keskeiset ennusteluvut tässä meidän tuoreimmassa ennusteessa. Kiitos. Kiitos, ja Mikko jatkaa siitä. No niin, joo. Yhteenvetoa normaaliin tyyliin. Ehkä niin kuin sellainen yleiskuva on, että on oikeastaan yllättävää, että kuinka vähän yllättävää tässä ennusteessa on. Et siihen nähden, kuinka paljon meidän mielialat on tässä niin kuin taloudessa muuttuneet syksyn ja kevään aikana, niin me ollaan päädytty kuitenkin hyvin lähelle niitä lukuja, joita me on tässä tavattu esittää viime aikoina. Suomen talouden alkuvuosi on sujunut odotusten mukaisesti. Kasvu on ollut jotakuinkin pysähdyksissä, eikä näkymä loppuvuodelle ja siitä eteenpäin ole sekä oleellisesti. Kysyntä ja tuotanto alkaa eltyä vähitellen. Kollegat kävi tässä läpi riskejä. Niitä on. Siis aina on mahdollisuus, että tulee vastatuulta sadetta, mutta on myöskin selkeät mahdollisuuksia siihen, että meille tulee myönteisempää kuin mitä me on ajateltu. No millaisia nämä vastatuulet on? Tässä mainittiin jo se, että rakentamisen hiipuminen uhkaa synkentää talouden lohdullista kuvaa. Toisaalta kotitalouksien luottamus tulevaisuuteen nousi pohjalta jo talven aikana. Antoi aihetta optimismi monen muunkin indikaattorin ohella, mutta on sittemmin heikentynyt uudestaan ja epävarmuus voi ajaa kotitalouden säästämään enemmän ja leikkaamaan kulutusta. No sitten tämä myötäinen liittyy investointeihin ja erityisesti investointiaikeisiin, vihreän sähköä sitä käyttävää teollisuuteen. Sieltä on kuullut paljon hyviä uutisia. Ja niiden perusteella voisi niin kuin sanoa, että Suomen teollisuudessa on käynnissä laajamittainen rakenteellinen muodonmuutos. Ja yleensä tämmöiset uuteen teknologiaan perustuvat muutokset etenevät eksponentiaalisesti. Se tarkoittaa, että ne etenevät ikään kuin ylisuhteisen nopeasti. Se tarkoittaa myös sitä, että kun ne pääsee vauhtiin, niin muutoksen vauhti kiihtyy ja yllättää yleensä nopeudellaan ja mittaluokallaan. Ja juuri siitä syntyy tämä positiivisen yllätyksen mahdollisuus. Me toivomme, että teknologinen murros ja
voisiko sanoa uusi teollistaminen etenee. Me tavoittelemme sitä, sitä politiikalla tuetaan ja siksi todellakin investoinnit voi yllättää meidät iloisesti. No, julkisessa taloudessa tuuli on vastainen niin kuin se on ollut jo hyvin pitkään. Tämän käsillä olevan arvion mukaan ilman korjaavia toimia julkisen talouden alijäämä uhkaa syventyä ja velkaantuminen kiihtyä. Toki uusi hallitusohjelma vaikuttaa talouden ja erityisesti julkisen taloudenpidon näkymään, mutta se ei ole ollut käytettävissä tätä arviota tehtäessä. Julkisen taloudenpidon uhkaavan kehityksen kääntäminen suotuisampaan suuntaan edellyttää päätöksiä, joilla hidastetaan julkisen talouden menojen kasvua ja nopeutetaan tulojen kasvua. Tämä on ollut meidän perusviesti valtiovarainministeriöstä jo pitkään. Ministeri on pohtinut ja listannut mahdollisia toimia eri yhteyksissä. Lyhyesti vaan summarisoideksi, että mistä on. Siinä niissä on kyse, niin voi sanoa, että tehokkaita toimia olisivat menoihin kohdistuvat säästöt ja veronkorotukset, jotka eivät heikentäisi oleellisesti työllisyyden, tuottavuuden ja talouden kasvun edellytyksiä. Näiden lisäksi kestävä julkinen taloudenpito vaatisi tehokkaampaa tulonmuodostusta. Tätä edesauttaisi talouden toimintaa määrittävien rakenteiden uudistaminen tavalla, jotka kohentaisivat työllisyyden ja tuottavuuden kasvun edellytyksiä. Nämä ovat juuri niitä ikään kuin talouspolitiikan ydinkysymyksiä, joiden parissa olemme painiskelleet ja joihin nyt sitten työnsä aloittava hallitus esittää omat ratkaisunsa ohjelmassa. Kiitos. Kiitoksia meidän puhujille. Nyt on aika kysymyksille joku siellä linjoilla tai sitten täällä paikan päällä, niin olkaapa hyvä. Ja siellä on Olli Kuivaniemi ensimmäisenä. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Kysyisin semmoista, että tässä hallitusneuvottelujen yhteydessä julkisessa keskustelussa on ollut esillä paljon sellaisia mahdollisia julkisen talouden vahvistamistoimia, joiden vaikutukset näkyy vasta vuosien mittaan, esimerkiksi erilaiset rakennetoimet ja säästöosaltaan nämä mahdolliset indeksiarvot. Miten te VM:ssä näette, mikä merkitys sillä toimien kokoluokan ohella on sillä, kuinka etu- tai takapainotteisia tämä julkisen talouden vahvistamistoimien kokonaisuudesta tulee tällä alkaneella vaalikaudella? Kiitos. Sanoisinko mä noin yleisesti, että niin kuin sanottu, niin meillä ei tässä ole hallituksen suunnitelmia mukana. Me emme ole niinkään kuin itse asiassa tiedä, että mitä kaikkea siellä on. Joten sen takia noin on oleellista, että sitten kun hallitusohjelma on olemassa, niin sitten katsotaan tarkemmin se, että minkälainen kokonaisuus se on. Ja siellä on hyvin paljon sellaisia elementtejä, jotka on todella tärkeitä. Yksi on tämä ylipäätään mittaluokka ja miten millaisista toimista se koostuu ja kuinka nopeasti me ajatellaan, että se vaikuttaa. Ja toinen on sitten ihan tämä niin ikään kuin näiden toimenpiteiden ajoittaminen. Mutta mä en pysty tässä vaiheessa kommentoimaan millään lailla hallitusohjelman sisältöä ja minkälaisia mahdollisia vaikutuksia sillä olisi talouden keskeisiin indikaattoreihin, työllisyyteen, tuottavuuteen, kasvuun, julkisen talouden tuloihin, menoihin ja näin poispäin. Tämä jää valitettavasti nyt sitten tehtäväksi meillä seuraavassa vaiheessa ja näihin palataan sitten, kun me syksyllä julkistetaan seuraava arviomme, joka muodostaa sitten hallituksen ensimmäisen julkisen talouden suunnitelman, tämän makroperustan ja myöskin vuoden 2024 budjetin valmisteluperuste. Haluatko Jenni lisätä tähän? No, jos jotain yleistä haluaa sanoa, niin tietysti nopeasti vaikuttavat toimet alkaa leikata alijäämää ja kasvua tavallaan välittömästi. Mutta pitkävaikutteiset toimet, niiden vaikutukset tulee hitaammin niin kauan, kun niillä on kuitenkin suotuisa vaikutus julkiseen talouteen, niin ilman muuta sellaisten tekijä kannattavaa. Kiitoksia. Onko muita kysymyksiä? Joo, ihan tämmöinen yksinkertainen peruskysymys. Te olette hieman korjanneet näitä BKT-lukuja ylöspäin, eli onko siinä... Oliko edellinen luku keväällä, oliko se minus 0,2 kuluvalle vuodelle ja 1,3 ensi vuodelle ja 1,625? Että tämmöisiä muutama prosentti, 1,10. Minäkö se meni? Muistatteko lonkalta? Joo, noin se meni. Jo, pikkasen tälle vuodelle ensi vuodelle vähän enemmän 2005 korotettu. Ne tämän alkuperioiden korotukset tulee pääasiasta siitä, että se on alkuvuoden kehitys oli vähän parempaa kuin mitä
mitä me edellisessä ennusteessa odotettiin, että alkuvuonna olisi mennyt, että ne oikeastaan perustuu tämän ensi vuoden ennusteet siihen. Sitten sinne 2025, se ennusteen paraneminen pääasiassa tulee siitä vihreän siirtymän investoinneista. Kiitoksia. Onko muita kysymyksiä? En näe muita kysymyksiä täällä paikan päällä, enkä myöskään siellä linjoilla, joten tulkitsen, että tilaisuus on tältä erää ohi. Kiitoksia kaikille kiinnostuneilla täällä ja myöskin siellä linjoilla. Kiitos. Hei hei. Kiitos.